Joo, siinä tuli vähän... Katsottamassa. Vähän perhopäävitystä. Siinä oli se. Mikä tilasin tuota perhokaappaa. Katsottamassa nyt se osoite, mikä se on. Perhokauppa.fi. Tuollainen tuli kaapon pieni, sitten peruke. Sitten toinen asia on vielä. Siitä niin. Eiköhän siinä ruppettaisi perhoja. Pientä perhopäivitystä olemaan. Piässä. Sitten päin. Muutamalla kympillä paljon niistä tuli 60€ vielä. Ja mulle olisi se tulossa ja tuossa on vaihtokauppokin tehnyt vähän perheen, niin se on vähän tuota perhovarastoa täydennettyä. Niin onpa sitten ottipelejä monenlaisia ja monenlaisille kaloille. Tuossa tuli sitä hankittua tuommoinen niin GoProlle. Lisää akkuja ja sitten tämmöinen laturi, missä pystyy kaksi yhtä aikaa lattomaan. Ja huomenna tosiaan niin lähettää sinne kirpuvavan kanssa sinne ahvenjahtiin, että jos sitä huomenna saisi jaksoa sitten. Tarkoitus on vähän semmoista, koetettaa lähteä vähän isommalta ahventa ehtimään. Näin liikkeesti, mutta katsotaan niitä sitten. Mutta tämä oli tämmöinen pikkuinen perhotäydennyspäivitys. Mutta ei muuta näihin kuvia tunne.